metrin perään alas tulee Taavetti Tynteri! Siitä kohtaa jätä tyveen pikkasen narua. Vesikauhu! Pellehyttäjien ammattitauti! Auta vähän. Muista ojentaa miltä. Nyt tuotsuu betoni tänne alas. Venäläinen salvavihta. Ympäripäin. Eteenpäin Mars. Mikä se oli? Se. Poistu! Asito! Pitää mennä syvemmälle! Mommoo! Missä on mommoo? Käsiukot auki! Selkä yöräs! Oho! Mä oon jäykkyyttä vielä ilmassa. Mikä se on jäykän näköinen vielä? Aiotko sinä hittää edes? Thank you.
kaikilla, se on pääsyvaatimus, testataan. Näytä rintalijat. Herra uimavalvoja, herra iso herra. Sieltä reunan yli on palunut. Muista siirrytä kunnolla kaikki paikat sieltä. Siinä on kaikki paikat. Kaikki paikat. Hyvä. Ja myös sieltä, minne aurinko ei paista. Hyvä. Hei, hakataan lehtopalaa. Henri! Hakekaa lakkopala, se pääsee! Palas! Sitten kolme! Antaa!